Painiksi, ettei siihen oikein... Kello on 2:30. Pikku ilta painit. Henri törmäs vielä mun jalkaa. Eiks ollutkin? Joo, sieltä saattoi joku tulla vastaan. Mut. Mennään me käymään hyppy lävitte. Käydään se. Ja. Mulla oli vähän. Mut kyllä mä sen verran voi sanoa, että sä vedit hyvin. Mitä? Et hyvin sä vedit. No, ei tarvitse jännittää. Paremminkin voisi mennä, vaan harmittaa se, että
harmittaa se, ettei saatu otteita kiinni. No sä kerkeet vielä samaa starat kuntoon. No,